Taksiveskun keittiössä makuja maistellaan. Joskus myös viikonloppuna tuoppia nostellaan. Olisiko se siinä? Täällä on ihan hyvät meininkin. Tuossa meikänä veti jo yhden paketin nakkia. Tuohon vähän alle ja liiankas pärjää aina. No niin, ei muuta kuin lähdetään täältä maistelemaan. Laitetaan sinappi tuosta vähän sivuun ja ruvetaan täältä maistelemaan tuota burgeria. Pirkkaburgeria. Sen sai tosiaan tuossa 30% alennuksella. Tuossa niin kyllähän muusikot syö aina mitä vaan. Et yleensä sanotaan, että joo, että joo, muut on syönyt, niin muusikot voi sitten syödä. Vähän vähätellään muusikoita. Ruoka suoraan. Sitten ei muuta kuin lärvi, jos pian närästämään. No joo, taksiveskun keittiössä mä saan maistella vähän kaikenlaista. Taksiveskun keittiössä makuja maistellaan. Tänään maistellaan nakkia ja hampurilaista. Tuona on vähän hampurilaista, se on ihan hyvä. Kunnon mättä, meikä meni vähän nakkivakeja alle. Niin, grillinakki tuli syötyä ja sitten hampurilainen vielä tällainen pirkkahampurilainen päälle vielä. No ei maksanut varmaan, mitähän on, muutaman euro yhteensä, 2-3 euroa ehkä ollut, mitä ne oli. En tiedä, 3-4 euroa. Ei paljon mitään. Ja hyvä oli. Ei muuta kuin siirrytään pikkuhiljaa hetken päästä jälkiruokaa. Täällä on hyvää ruokaa vielä räiskäleitä ja kermavaahtoa ja mansikahilloa. Ei muuta kuin panna lämmitykseen ja palata hetken kuluttua. Se on moro. Taksiveskun keittiössä makuja maistellaan, joskus myös viikonloppuna tuoppia nostellaan.